Hirvi. Hampaaton läski on syömässä Pisa Deli in da Slup Sandwich. Känä, aioli ja kalkkunan pekoni. Tämmöinen karva kolmioleipä. Otetaanpa sieltä leipää esille ja tuolla näyttää ainakin ihan mukavasti olevan tuota täytettä. No, maistethanpas. Tämä on maukasta. Aika mehevää toi kalkkunapekoni. Ja tämä ne halvimmat leivät voittaa. No, onhan tämä nyt taisi olla huomattavasti kalliimpikin, mutta on kyllä hyvä makune. Oikein mukavasti toimii tällain pienenä välipalana tässä. Ehkä tätä pikkasen voisi tuunailla ja laittaa valkospulimurskaa. Koska valkospulihan nyt se parantaa aina sitä kunnon nokare tuohon. Jotain kovaa kasvista täällä on. Se on vähän ikävä. Sitä on hankalaa syödä. Mutta maku on kyllä todella miellyttävä. Joo, aika isoja noita kanapalasikin tuolla. Joo. Hyvin miellyttävän makuinen. Arvonnaksi annan tälle 4/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin vedetään vähän simoja suihin. Oi, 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 oi. Tekipä se höpyä.
Noin, mukavat päivät. Se on moro.